Tervetuloa taas näihin hengen ja tiedon messujen ennakkohaastatteluihin. Tällä kertaa haastateltavaan Hanna Kärevä-Holm. Tervetuloa, Hanna. Kiitos paljon. No, esitteletkö itsesi noin 3 lauseella? Joo, yritetään pysyä noin 3 lauseessa. Katsotaan, miten siinä onnistutaan. Mä oon tosiaan Hanna Kärevä-Holma. Mä työskentelen Pikkuhuopalahdessa Helsingissä. Oon Valon huoneissa ja mä oon ammatiltani osteopaatti, homeopaatti ja batch-kukkaterapeutti. Mun asiakaskuntani on aika laaja. Siellä on kaikenikäisiä ihmisiä ja sitten myöskin eläimiä. Ja kaikkea tätä, mitä mä äsken mainitsin, eli homeopatia, osteopatia ja kukkautteita käytän sekä ihmisillä että eläimillä. Mutta sitten mulla on lisäksi vielä ongelmakoirakouluttajan tutkinto, eli teen myös tämmöistä käyttäytymisneuvontaa. Ja sitten jos 3 lauseeseen vielä saa tungettua huonosti, mutta silti mä haluan sanoa, että mä myöskin taide on isona osana mun elämää, eli Vedic Art-kursseja järjestän, värihomeopatia-kursseja, jotka yhdistää vähän taidetta ja homeopatiaa, ja sitten tämmöisiä luovuus minussa workshoppeja. Eli tämmöinen kimara olisi mun takana. No mistä näistä kaikista sä puhut hengen ja tiedon messu? Joo, hengen ja tiedon messuilla niin mä oon valinnut tuon batch-kukkauteen mun topikiksi ihan sen takia, että se on mulle sellainen, mistä mä oon järjestänyt kursseja ja koulutuksia kaikkein eniten. Ja sen takia, että se on ollut nyt oikeastaan semmoisena kantavana voimana mun elämässä ihan viimeisten vuosien aikana. No miksi sinä olet valinnut juuri tämän aiheen ja miksi se on sinulle niin tärkeää? No, siihen on tosi monta syytä, mutta yksi syy on se, että kukkauutteet on fantastinen tapa lähteä tutustumaan omaan tunnemaailmaansa, löytää harmoniaa ja tasapainoa. Ja plus, että koska se on tämmöinen itsehoidollinen tapa edesauttaa terveyttä, niin se on jokaisen saavutettavissa. Et ei tarvitse opiskella mitään pitkiä opintoja tai tietää niistä kauheasti. Ja silti voi ruveta heti niitä käyttämään. Ja ne käy koko perheelle ihan iästä, sukupuolesta ja lajistakaan riippumatta. Voiko sanoa, että nämä kukkauutteet on homeopaattisia aineita? Ei. Ne ei ole homeopaattisia aineita, eli homeopatian ja kukkautteiden ero on se, että homeopaattiset lääkeaineet, ne on potensoitu. Eli ne on tavallaan niin kuin energisoitu ja niiden toimintamekanismi on hyvin erilainen kuin kukkautteiden. Eli homeopatia vaikuttaa kokonaisvaltaisesti siihen asiakkaaseen, fyysiseen, henkiseen, mentaaliseen puoleen. Ja kukkauutteet, ne ei ole potensoitu, vaan ne on uutettu siitä kukasta. Niillä on 2 erilaista valmistustapaa ja nekin hyvin yksinkertaisia. Ja sitten ne vaikuttaa pelkästään tunnetiloihin, ei mihinkään muuhun. No mikä se vaikutusmekanismi? No, nämä on lähtöisin 30-luvulta walesiläisen tohtori Batchin käsistä. Hän oli homeopaatti ja hän halusi kehittää jotain sellaista, millä ei ole mitään muuta kuin hyviä vaikutuksia. Vaikka ihminen tietäisi oikeastaan, miten se niitä käyttää, niin niillä ei voi yliannostaa tai niitä ei voi yliannostella, eikä niillä voi aiheuttaa haittavaikutuksia. Ja niiden vaikutusmekanismi on sellainen, että tohtori Batch havaitsi, että kaikkien sairauksien tai kehollisten vikatilojen tai kiputilojen takana on joku pitkään jatkunut negatiivinen tunnetila. Ja nykyään mä ajattelen, että puhutaan tämmöisestä pitkään jatkuneesta stressistä, joka alkaa kuormittaa kehoa ja sitten kehon immuunipuolustusjärjestelmä heikkenee ja sitten se keho tavallaan tulee niin kuin alttiimmaksi kaikenlaiselle sairastelulle. No mikä sai sinut alun perin kiinnostumaan tästä aiheesta? No, vuonna 2000 mä aloin opiskella homeopaatiksi ja sen homeopatian se valtava koko ja järkälemäisyys
valkeni mulle silloin opintojen alkuvaiheessa. Ja mä ajattelin, että miten ihmeessä mä ikinä voin oppia tätä niin kuin, hallitsemaan tämän koko mielettömän kokonaisuuden, jossa pitää tietää terveydestä, kehon terveestä toiminnasta, pitää tietää patologiasta, pitää tietää sairauksista, pitää tietää lääkkeistä, niiden sivuvaikutuksista, niiden käyttötavoista, pitää tietää ravinnosta, vitamiineista. Sitten pitää ymmärtää, miten mieli toimii, miten terve mieli toimii, tasapainoinen mieli ja miten mieli toimii, jos ei se ole tasapainossa. Ja ymmärtää vielä sitten ympäristön ja sosiaalisten suhteiden vaikutus. Ja sen kaiken kukkuraksi pitää vielä osata noin 5000 homeopaattista lääkeainetta, miten ne toimii ja löytää sieltä sitten se oikea. Ja mä ajattelin, että tämä on siis täysin mahdoton tehtävä. No, samoihin aikoihin sain Ritva Honkaselta kutsun tällaiseen kukkauutekoulutukseen, mikä oli tarkoitettu homeopaateille tai homeopatiaa opiskeleville. Ja sitten vähän niin kuin vahingossa ajauduin sinne. Ja se oli aivan mielettömän ihana, siis siunauksellinen asia, koska nyt oli kyse 38 uutteesta, eikä tarvinnut tietää mitään muuta kuin tunnetila. Ja mä ajattelin, että tämä ei ole niin kuin todellista, että voi olla jotain näin yksinkertaista. Ja mä innostuin siitä niin, että mä lähdin sitten opiskelemaan eteenpäin ja suoritin sitten kaikki ne tutkinnon osat sinne terapeuttikoulutukseen asti ja valmistuin kansainväliseksi batch-kukkaterapeutiksi ja sitten vielä halusin kouluttautua kouluttajaksi ja toimin nyt sitten Suomessa ainoana tämän kansainvälisen batch-kukkaterapia koulutusohjelman kouluttajana. Ja tämä antoi mulle myöskin niin kuin nämä kukkauutteet semmoisen aivan ihanan pohjan, jonka päälle mä aloin rakentaa sitä homeopatiaa. Että mä löysin tuolta jostain mun vanhoja muistiinpanoja sieltä 2000-luvun alusta, niin mä olin yleensä aina aloittanut sillä, että mä laitoin jonkun kukkauutteen tai kukkautekombinaation ja sitten mä aloin vetää viivoja, että tommonen homeopaattinen lääkeaine ja tämmöinen homeopaattinen lääkeaine. Että se antoi mulle niinku tukea siihen opiskeluun ja totta kai myös niiden käyttö. Et siitä asti mä oon käyttänyt siis itselläni lähipiirissä ja asiakastyössä uutteita. Eli mitä 25 vuotta. Onko sinulla ollut oma kriisi tai murros, joka on vaikuttanut tähän sun omaan polkuusi? On ollut. Ja tämä onkin nyt sitten semmoinen asia, minkä takia oikeastaan mä en ole moneen vuoteen noilla messuilla ollutkaan puhumassa mistään asiasta ja päätin, että nyt on aika. Ja jos mä aloitan vähän kerimällä taaksepäin muutaman vuoden, eli mun henkilökohtainen kriisi alkoi vuodesta 18, kun mun äiti menehtyi hyvin nopean sairauden seurauksena. Ja minä ja puolisoni oltiin tosi voimakkaasti ja paljon mukana siinä äidin niissä viimeisissä kuukausissa. Ja niin kuin usein käy, niin tällaiset raskaat elämäntilanteet heikentää niin kuin kehon toimintaa ja immuunipuolustusjärjestelmää ja ehkä sellaiset muhivat taudin aiheuttajat niin voikin saada valtaa. Ja toinen mitä tapahtuu on se, että ei ole niin kuin tietoinen siitä omasta tilasta, kun ei voimavarat riitä siihen, kun voimavarat menee sen toisen ihmisen kannatteluun ja auttamiseen. Ja näin sitten oli käynyt mun puolisolle niin, että äidin kuoleman jälkeen alkoikin sit oikeastaan tosi hurjat vuodet. Eli hänen terveydentila alkoi heikkenemään ekaksi aika varkain ja vähän semmoisilla kummallisilla oireilla, josta ei saanut oikein mitään selkoa. Ja niitä tutkittiin paljon, mutta ei saatu oikein selville, että mikä häntä vaivaa. Ja sitten kun se asia rupesi valkenemaan, niin oltiinkin jo tosi pitkällä. Ja sitten mä seurasin siinä puolisona hänen vierellänsä, ensiksi tietysti aviopuolisona ja sen jälkeen mun rooli alkoi olemaan enemmänkin tämmöinen auttaja ja tukija ja sitten omaishoitaja ja lopulta saattohoitaja. Ja sitten mun puoliso menehtyi vähän reilu vuosi sitten. Näiden niin kuin, tosi raskaiden vuosien jälkeen, puolison menehtymisen jälkeen, niin mä olin sitten tipahtanut sellaiseen kuoppaan,
Että mä en enää tiennyt, että jatkuuko mun elämä. Ja että jos mun elämä jatkuu, niin se näytti kyllä aika karseelta. Se näytti mustalta ja pimeältä ja lohduttomalta. Ja sitten mä vielä ajattelin, että jos mun elämä jatkuu, niin mulla ei ole edes voimavaroja siihen, minkä kaiken kanssa mun pitää jatkaa. Eli mulla oli omakotitalo, iso piha, 3 koiraa ja yritys. Ja voimavarat oli nollissa. No mikä Ja sun pelasti? no, mut pelasti sit se, että siellä pahimmassa aallon pohjassa, niin mä vaan luhistuin ja ajattelin, että nyt mä rukoilen apua. Että mua ei enää voi auttaa mikään niin kuin inhimillinen apu. Että mä oon sen ulottumattomissa. Ja sitten mun mies, joka oli siirtynyt rajan toiselle puolelle, niin hän alkoikin tukemaan mua. Ja sieltä alkoi tulemaan selkeitä viestejä ja ohjausta, että lähde tähän suuntaan, tee näitä asioita, nouse ylös sängystä, laita itsellesi ruokaa, muista kukkauutteet, tee taidetta, laita musa soimaan, ala tanssia. Alkuun niin mä ajattelin, että helppo se sieltä on huudella, että mulle ei ole voimavaroja tähän kaikkeen. Ja meillä siis saattoi olla ihan semmoisia väittelyitä, että mä sanoin, että lopeta, jätä mut rauhaan, että mä en jaksa. Ja hän sinnikkäästi vaan jatkoi sitä mun puskemista eteenpäin. Ja tässä mua auttoi sitten, silloin kun on itse hirveässä kriisissä, niin vaikka mulla on kaikki tämä tieto, niin se ei tarkoita sitä, että mä siinä hetkessä muistaisin niin kuin ottaa käyttöön itselleni niitä apuvälineitä, mitä mulla on. Vaan sitä on jotenkin niin lamaantunut, ettei ei niin kuin aivotkaan toimi. Niin silloin hän sanoi mulle, että oletko käyttänyt kukkauutteita, mene ja tee itsellesi kombinaatio. Ota homeopatiaa, tee näitä asioita. Ja kukkauutteet oli se, mistä mä sain eniten apua, koska mä en niin kuin jaksanut ruveta pohtimaan, että mikä tämä mun kokonaistilanne on. Vaan että mun piti saada vaan kiinni jostain tunteesta ja yleensä se oli epätoivo. Ja siihen mä sain apua hyvin yksinkertaisesti ja helposti kukkauutteista. Ja sitten pikkuhiljaa niin se tilanne alkoi niin kuin keventyä niin, että mä esimerkiksi mun puolisoni sanoi, että nyt lähde ulos ja pakkohan oli mennäkin, kun oli koirat. Mutta alku oli sellaista, että mä esimerkiksi jouduin pohtimaan, että pystynkö mä kävelemään niin kuin tohon suuntaan lenkille, että jos siellä on joku ylämäki, niin mä en pääse sen ylämäen laelle, mä en jaksa. Ja sitten ne lenkit oli pieniä, mä tein niitä monta kertaa päivässä. Ja kun sanotaan, että lähde vaan ulos, niin olo paranee, niin ei se parantunut. Ei se parantunut siinä vaiheessa, kun niitä voimavaroja ei ole lainkaan. Toinen, mihin mun puoliso sitten paljon ajoi mua, niin sanoi, että rupee niin kuin joogaamaan. Ja joogakin oli alussa sitä, että mä makasin savasanassa kuolleen miehen asanassa ja kuuntelin, että noin se jooga menisi, jos mä pystyisin mitään tekemään. Ja sitten ehkä pystyin yhden asanan tekemään ja olin aivan loppu sen jälkeen. Mutta mä ajattelin, että joka päivä mä vaan meen ja mä vaan niin kuin yritän ja mä teen. Ja kolmas oli meditaatio, mihin hän myöskin mua ohjasi voimakkaasti. Ja se oli ehkä 3 sekuntia, puoli minuuttia, mitä mä pystyin olemaan hiljaa, koska sen jälkeen mä ahdistuin niin hirveästi siitä hiljaisuudesta ja paikallaolosta, että mä en kyennyt enempään. Ja pikkuhiljaa askel askeleelta, niin nämä alkoi niin kuin toimia mun elämässä. Ja mulla alkoi tulemaan hetkittäisiä pieniä valonpilkahduksia ja hetkittäisiä hyvän olon hetkiä. Ja sitten kun mulla alkoi olemaan vähän enemmän voimavaroja, niin puoliso antoi mulle muutaman kirjan, että nää luet nyt. Ja ensimmäinen oli Anita Moorianin Kuolemaan toi minulle elämän ja toinen oli Joe Dispenzan kirjat. Ja nämä kummatkin oli mulle tuttuja kirjoja vuosien takaa, mutta en mä niitä ollut lukenut pitkiin aikoihin. Ja Anita Moorianin kirja avasi mulle sen ymmärryksen, että hän puhuu siinä kuolemanrajakokemuksessaan siitä, minkälainen niin kuin, yhteys hänellä oli isäänsä.
kun hän tapasi isänsä siellä rajan toisella puolella. Ja mä havahduin siihen, että juuri niin kuin tällä tavalla mä kommunikoin mun menehtyneen puolison kanssa. Ja Joe Dispenzan kirja taas sitten antoi mulle niin kuin aivan valtavasti ymmärrystä siitä, että missä tilassa mä oon. Ja varsinkin semmoiset 3 suurta, mistä Joe Dispenza puhuu, jotka on keho, aika ja ympäristö. Ja mun elämää oli nimenomaan alkanut hallita nämä 3 suurta. Eli mä jouduin tekemään valtavasti töitä ja muuttamaan mun koko ajatusmaailmaa, että mä pääsin jotenkin niiden 3 suuren semmoisesta valtavasta hallinnasta eroon. Ja hän tarkoittaa sillä sitä, että esimerkiksi keho on tottunut tietynlaiseen stressihormonitasoon. Ja mullahan ne oli ollut tapissa jo vuosikaudet. Eli adrenaliini ja vaikka kortisolitasot oli ihan mielettömät. Mä saatoin nukkua pitkiä pätkiä vaan 2 tuntia yössä. Mä en ollut yhtään väsynyt. Mä olin ihan tikissä. Ei ollut vaihtoehtoja, mutta se kertoo siitä, että mä olin matkalla ensinnäkin siis niin kuin auto täysillä johonkin kallion kielekkeeseen. Et mun keho kävi niin valtavilla kierroksilla, että mä en tarvinnut unta, mä en tarvinnut ruokaa, mä en tarvinnut mitään. Ja sitten kun mä rupesin tekemään töitä sen eteen, että mun keho alkoi pikkuhiljaa rauhoittua, stressihormonitasot laskee, niin aivan kuten Joe Dispenza kertoo siinä kirjassansa, niin se ei tuottanutkaan hyvää oloa, vaan se tuotti mulle kauhua, se tuotti pahaa oloa, se tuotti mulle tarpeen saada takaisin ne stressihormonitasot, mihin mun keho oli tottunut. Siitä oli tullut uusi normaali. Ja ainoa ratkaisu on se, että vaan sinnikkäästi tekee niitä toimenpiteitä, jotta saa ne stressihormonitasot laskuun. Ja toinen on se aika. Ja hän puhuu siitä, että me eletään niin kuin joko menneisyydessä tai sitten me eletään tulevaisuudessa, mutta me ei eletä niin kuin tätä hetkeä lainkaan. Ja näin se oli mullakin. Mä joka aamu heräsin siihen kauhun tunteeseen, että apua, Lasse on kuollut, mun elämä on hirveetä, tää on aivan liikaa, mä en tule selviämään tästä. Ja se oli niin kuin mä olisin joka aamu herännyt eiliseen. Eli mä en niin kuin herännyt uuteen alkuun, vaan mä heräsin siihen, että mä raahasin sen kaiken vanhan tähän hetkeen. Ja elin uudelleen ja uudelleen ja uudelleen sitä mun elämää. Ja Joe Dispenza sanoo, että jos ei ajatukset muutu, jos et sä itse muutu, niin ei se sun elämäkään muutu. Sä elät sitä samaa siitä hamaan tappiin saakka. Ja mun se sama oli niin hirveetä, että mä en voinut sitä tehdä. Mulla oli selkä seinää vasten, mun oli pakko tehdä muutos. Ja 3. on ympäristö, mistä hän puhuu. Ja hän tarkoittaa sitä, että mä niin kuin tavallaan mun onnellisuus oli täysin sidoksissa siihen mun ympärillä olevaan tilanteeseen. Eli mun ympäristö saneli mun onnellisuuden, eikä päinvastoin. Ja sekin mun piti muuttaa, että mun piti muuttaa ajatuksia siihen, että mun elämä jatkuu, on tapahtunut mitä on tapahtunut, mutta minä olen vastuussa mun omista ajatuksista. Ja jos ne on maailmanlopun kaltaiset, jos ne on ahdistuneet, niin mun pitää tehdä jotain, hukkautteet, että ne mun tunteet ja ne mun ajatukset muuttuu ja sillä tavalla mä pääsen toisen tyyppisen elämän alkuun. No mikä on ollut, niin kerro vaan. Lopputulos on se, että joo, ja mitä vielä tapahtui? Tämä on myös tärkeää sanoa, niin mä kirjoitin koko ajan sellaista päiväkirjamaista kirjoitusta tästä kaikesta, siis sekä siitä Lassen kuolemasta, sitä edeltävistä tapahtumista, siitä kuoleman tilanteesta, mihin mä jäin, ja ennen kaikkea, mitä sitten tapahtui. Eli nämä kaikki niin kuin upeat jutut, mitä mä löysin, ja siitä, että ei tarvitse kohdata kuolemaa, mutta elämässä semmoisen tilanteen, missä sä oot niinku semmoisessa jotenkin niinku T-risteyksessä, että sä et enää voi jatkaa eteenpäin. Sun on valittava, kumpaan suuntaan sä lähet. Ja tästä kaikesta mä kirjoitin sitten siis ihmeekseni kirjan, joka itse asiassa, jonka pitäisi solahtaa mun postiluukkuuni tai laatikkooni niin tällä viikolla, eli se on painossa.
Sen nimi on Vuosi kuolemastani. Ja se on niin kuin, se on oikeastaan kiteytetty vuosi, kiteytettynä kaikki ne asiat ja Lassen ja mun välinen kommunikaatio, kaikki se, mitä tapahtui tämän vuoden aikana. Ja No, miten mä tänään voin, niin mä voin paremmin kuin mä oon ikinä voinut, mikä on siis ihan niin kuin hämmästyttävää, että miten tällä tavalla voi käydä. no mikä on ollut tärkein oppi, jonka olet saanut elämässäsi tähän mennessä? No, tämä on ollut niin täynnä tärkeitä oppeja, mutta ehkä se, mitä mun puoliso on mulle juntannut päähän, on se, että muista, että me ollaan jatkuvasti ykseydessä. Että se ykseys on totta, vaikka se sun kokemus siitä ei aina tuntuiskaan todelta. Ja siellä ykseydessä, ykselden kokemuksessa ei ole mitään muuta kuin hyvinvointia, rakkautta ja terveyttä. No miksi Hanna juuri nyt on oikea aika tulla kuuntelemaan sinua Hengen ja tiedon messuille? No siksi, että juuri nyt kannattaa voida hyvin. Ei kannata odottaa huomista, ainakaan ylihuomista, vaan kannattaa aloittaa itsensä kanssa työskentely ja oman hyvinvoinnin eteen työskentely tänään. Näillä sanoilla voimme varmaan yhdessä toivottaa kaikki katsojat tervetulleeksi Hengen ja tiedon messuille ja kuuntelemaan sinun ihanaa luentoasi. Kiitos paljon. Ja sitten jos haluaa mennä kuuntelemaan maistiaisia mun kirjasta, niin www.valonhuoneet.fi, niin siellä on pieniä maistiaispaloja siitä kirjasta, joka myös tulee sinne messuille. Kiitos. Kiitos.